Joo, katsotaan tuossa tosiaan vähän läpi, mitä muun muassa tälle kaudelle tavaraa nyt tullaan. Ja siinähän Spin to Buy Fast Sinkin niin uusi väri, eli se on tuommoinen punamusta. Tämä on niin kuin lämpimmän veteen. Tämä väri kesälle ja tämä on sitten syksy ja kevässä. Eli tämmöinen oranssi. Mikä tämä väri on? Oranke yellow. Oranssi keltainen. Ja nämä on kumpikin diskomalleja. Diskomalleja, että semmoset tullo. Sitten mitä Elmerin myymälästä muuta tuli. Niin Spin to Buy Minnow, eli siinä on nyt se väri, millä minä voitin sen kisan. Mihinkä kirjo nappasi aika hyvin. Hyvin ja näitä tämmösiä minä saatan pari arpokki tuossa. Mulla on niitä tuossa muutama ja sitten tuli näitä Spin to Buy 4-wayta. Viime kaavelta jo tuttu. Tämä on varsinkin viime keväänä kuhijakin tuli tuolla välillä. Sitten pakkeja, tuli pari isoa pakkeja, sitä otettu ja neljä tuommoista pienempää pakkia. Niihin on pikejä, pieniä jikejä tai muita tarvikkeita. Ja sittenhän sillä tuli tosiaan nämä vapaasetit uudet. Eli siinä on Spin to Buy, Mikado Spin to Buy Pro Bike 240. Pitkä ja se on tällä Black Crystal Kelalla Mikado. Tyylikkä näköinen kela ja tämä vapaa on muuten niin tosi tyylikkään näköinen. Ja hyvän tuntunut, mitä tuossa on näppylällä. Ja sitten tuli tosiaan tämä Spin to Buy Pers, eli ahvenkeppi, 198 senttinen. Ja tämä tuli tonnisella Black Crystalin kelalla. Ja tuo äskeinen kela on Black Crystalin 2 tonninen. Ja sitten kolmas vapa oli se Mikado Spin to Buy Pro Thunder 240. 240 senttiä pitkä ja Black Crystalin 2 tonnisella kelalla. Ja tämä oli tämä Thunder vapaa tosiaan mulla se kisassa. Kisassa ja se toimi myös. Kirjo oli 65 senttinen kirjo. Melko möllykkähän se on, niin tuolla vavalla toimi erittäin hyvin. Hyvin, että kala ei siitä saanut yleikotetta, että se hyvin väsytti sen kalan. Ja tosin kisassahan mulla oli sitten nuo Golden Ankelat, että tämähän on Mikado, se on siinä saa 50 kantturuissa antoi kelaa hinta, että Black, eikun tuo Golden Ankelat on sitten sinne, että 6-70 väliin, eikä 6-70 väliin se oli, niin voipa olla tänä kaavella halvempikin, kun uusia malleja on tullut, niin toimii myös erittäin hyvin Golden Ankelalla, että ihan sen mukaan, minkälaisen setin haluaa, että voi minkälaisella kelalla rakentaa haluaa se, että sen mukaan tietenkin, että mitä haluaa rahaa sijoittaa, mutta Golden Ankelakin toimii ihan hyvin, että minä olen pari kautta käytin tuossa putkeen, aina jossain vapaassa on Golden Ankelakin ollut, niin ei sen kelan kanssa ole mitään ongelmata ollut, että erittäin hyvä. Ja siellä on sitten siimat näihin 028, se tullut hauelle. 0,08, se tullut ahvenelle. Ja 0,20 tullut sitten kuhaalle. 0,20 siiva mulla oli siinä kisasakki. Ja sitten vähän ikipuolta uutuusperihän tietenkin on tämä musta kulta, mikä toimi 5 senttisen ahvelle. Nyt sitä on 20 senttisenä löytyy. Sitten on tästä sairasta niin uusi koko 17 senttiä. Ja sieltä löytyy kanssa nämä mustat värit, musta kulta ja musta. Ja tässä nyt mitä en jättä, niin oikeastaan minun semmosia lemppariväriä. Ja mulla on parhaiten toiminut. Mutta tuo on niinku täys uusi koko. 17 senttiä sairasta ja sitten samoin tästä Viskunter T, tästä on 13 senttinen.
Ja tästä kanssa on mulla semmosia suosikkivärejä. Värejä, mitkä on toiminut tuossa esimerkiksi keväällä, niin erittäin hyvä väri kuhalle. Oranssi, tuommoinen vihreä. Sitten siinä on pari pakettia vielä 14 senttistä saa. Tämäkin on uusi väri. Siinä on kasattu musta puuta. Siinä on vähän nyt täydennystä tosiaan kautta ja uudet vavaat. Kolme uutta vappoa, yksi haakivapaa ja kaksi jikikeppiä. Siinä on varmaan ne tullaan paljon jikaatua ja sitten viime kaaveltahan siltä muuta löytyy tosiaan niistä Kendosaan sikaario. Siinä varmaan alkaa olla se jiki-osasto. Kendosaan sikaario ja sitten nuo kaksi uutta keppiä, mitkä nyt esitteli. Ja sittenhän oli se Mikadon tämä. Kamisori Chandler on sitten tämä yksi kansan jikikeppi, että siinä on suunnilleen mitä eniten käytä. Ja sitten vertikaalijikauksessa tulen käyttämään varmaan tätä Mikadon Aspara vertikaali 140 senttiä. Ja se on Mikadon tuolla hyrräkelalla. Ja sittenhän on tosiaan niin Mikadon Spintope Pro-sarja vavaat, niin niitä saa myös hyrräkeloille. Hyrräkelollekin suopi, että se tykkää hyrräkelolla heitellä. Mutta sittenhän sitten muuta osastoa, mitä mulla nyt tullut mukana olemaan, niin spintupet tietenkin, niin mullahan on niitä sankossa ja tieltä laakusta löytyy sitten katsotaan tätä kaavearsenaalia, niin tieltä löytyy pienempöjikin ja fishhunteri ja siinä on 5 senttistä saeroa. 8 senttistä saeroa löytyy sieltä. Siinä on vähän sekaalaista saeroa ja sieltä löytyy yläosastolta semmoset pakit. Sitten katsotaan tämän laikun tämä alaosasto. Hetki pieni. Ei venno päätri, että kun mulla ei ole kamera nyt rinnassa kiinni. Alaosasta löytyy sitten, sieltä löytyy 5 pakkia. Kansanjikejä. Sitten tieltä löytyy kasan lissejä löytyy. Sieltä löytyy 5 senttistä saeroa. Tuosta sitten löytyy koukkupuolta. Tuosta löytyy lissejikiä. Siitä löytyy. Sieltä löytyy sitten koukkupuolta lisse, että eihän se suinkka tähän lopu. Sitten löytyy siitä löytyy taas tuttuja. Fishhunteria. Nihonto, ihan tuttuja. Tämähän toimi erittäin hyvin viime kevään. Tämähän on poistunut, tämä Swingfish, niin poistuva malli. Joka on tainnut jo poistua. Sitten löytyy siitä pakki. Siellä on furia tai sun muuta. Sittenhän tämä ei suinkaan tähän lopu. Tämä laatikko mulla on varmaan kokonaisuudessa sitten kansan vennissä mukana tämä. Sieltä vähän vertikaaliosaa sitten tuonne löytyy. Näitä katsotaan sen tarkemmin läpi, siinä on vähän erilaista vertikaalia. Katsotaan niitä sitten tuossa kaaven aikana. Sitten löytyy tuommoinen rasia. Siellä on vähän niin sanotusta sitten täydennystä. Sieltä löytyy mikrojikipäitä. Viehen lukkoa löytyy. Perukkeita. Siinä on tää
niin kuin vähän säännöllisesti, jos semmoinen hätää tullut, jikipäätä löytyy. Riippansa, mutta siinä on tulee rasia täällä semmosia vehkeitä. Tuota löytyy kanssa semmoista uutta jikiosastoa, mitä katsotaan sitten läpi myöhemmin. Tuota löytyy sitten vertikaaliosastoa. Vertikaaliosastoa löytyy sieltä. Ja tuolta löytyy sitten niin lissee vertikaaliosasto ja siellä on osa vähän joitain jikimallia täydennyksiä, mutta siinä on suunnilleen semmonen suunnilleen alkaa tuossa olla semmoista pientä kattausta sitten kaavelle, että katsotaan, että tuossa kaavelle aika näin kun piästään tuossa tosi toimii niin sanotusti, että mitenkä sitä lähettää sitten touhuamaan. Mutta tässä ihan pian piakko avovesi kanssa alkaa, että joki on sulaa, järven puolelta alkaa sulaa, niin katsotaan, milloin pestää veneellä liikkeelle ja aloittelemaan tosi toimit. Mutta ei mitään. Ja sitten tietenkin haavit. Haavihan mulla tietenkin on veneessä, että jos sinne pitää kyllä jotta ja tuota löytyy toinenkin haavi. Ne on tietenkin aina mukana. Näin nikkäsi. Mutta ei, tämän kummosempia. Katsotaan kaavan aikana tarkemmin, ei muuta kuin näin kuvia, näin tunnelmia.